Ja nyt jos kuvassa näkyy, niin ne, jotka on seurannut meidän videoita, niin huomaa tässä jotain todella outoa. Elikkä meidän tuo aurinkolippa kääntyy nyt tuonne sivulle. Atriassahan ei uusissa, tai siis kun uutena ostat auton, niin niissä ei ole mahdollisuutta kääntää tuota aurinkolippaa tuohon sivuikkunan eteen, koska tuo etumarkiisi, jos sulla on noin aitariverhot tuossa tuulilasissa, niin ne estää sen, että tätä ei saa käännetty. Ja tää näin estää sen, että sä et pysty tätä kääntämään. No mehän, tai Vesa tilas netistä noin 20 euroa, kun nää makso. Jatkopalat laitettiin tänne näin, tää piti ruuvata irti ja laittaa tuo jatkopala. Mä en siis ymmärrä jälleen kerran, miksei tää voi olla jo alustavasti ihan, jos sä tällaiset saat tuohon autoon nämä verhot, niin et siellä asennettais automaattisesti tämä, koska tämä ei kallis ole. Ja nyt pystyy sivu ikkunan vääntämään. Ja nythän tässä on semmonenkin mielenkiintoinen juttu, että kun meidän reissu aloitettiin, niin mehän ajettiin kohti etelää, eli tätä ei tarvinnut kääntää kertaakaan, mutta nyt kun ollaan nousemassa takas pohjoiseen, niin tääkin nyt tosi tarpeen tää kääntäminen, että tuot sivut ei häikäisty. Ja tää on siis molempiin lippoihin asennettu. Että toivoisin valmistajat, että kiinnitätte tähän huomiota. On turvallisuustekijä kaikille autossa matkustaville, että etenkin kuljettajalle tietysti, että se aurinko ei sivusta häikäise. Tää otettais huomioon jo valmistuksessa. Ei mulla muuta.